kun Muumipeikko rapi ersetää ja eksiä. Silloin Muumipappa laulaa jostain vitun syyskämsä järven polkaa. Kuka täällä on? Oho. Se salakuljetettua kalastavaraako? Mitä helvetti? Ses! Hän on veljenpoikani. LOL! Älä sano minua mun sedäksi! Siinä on minun tilaisuuteni, setä! Minä saan... Arkas minä! Muumilaakso on inhottava rauhallinen paikka, eikä täällä voi tapahtua isoja ronkaisia, kun ei ole pankkeja eikä jalkaisota ilakit. Olisiko sinulla ideaa täydellisestä murhasta? Oho, ei ruumiusta ilman pidä. Salaperäinen se. Onko sinulla kauhuromaani työn alla? Oho, hirvit! Kuka te olette? Uusi konstaapeli ja pidätän teidät epäiltynä suunnittelemasta murhaa kärpien avulla. Jaa. Muumipeikko, mitä sanot meidän polttikunnastamme? Onko tuo seinällä oikea paska? Ei, se on pelkkä koriste. Mitä nyt? Poliisimestari, minä pidin Ei kannata mököttää. Poliisina olo ei ole varmaankaan helppoa.